saan mä olla sun hauva. Kieriä lattialla kuin hullu. Ja silti paijat paikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Moikka! Mä ajattelin, että tänään jutellaan nyt pikkasen fysiologisista tosiasioista. Elikkäs kävi niin, että Instagramissa mä sanoin, että transnainen on mies ja että transnainen tulee ikuisesti olemaan mies. Ja nyt sitten täällä tuli joku tyyppi, joka sanoi, että mä olen TERF. Ja jos sä oot yhtään seurannut tätä transkeskustelua, niin tää TERF on sulle tuttu termi. Että tietyissä piireissä se on vähän samanlainen asia kuin, että sanoisi, että joku on natsi. Eli siis se on semmoinen niin kuin hyvin negatiivisesti latautunut ilmaus. Mutta nyt menemättä tähän asiaan sen enempää, niin mä rupesin miettimään sitä, että miten on mahdollista, että niin kuin nykyaikana pelkkä ilmiselvän faktan sanominen on niin kuin jollakin tapaa huono asia ja herättää niin kuin ihmisissä negatiivisia reaktioita. Et miten on mahdollista, että nykyään me käydään ihan vakavalla naamalla sellaista keskustelua, että onko transnainen mies. Miten on mahdollista, että tällainen niin kuin tieteen aikakautena, jolloin meillä on niin kuin kehittyneempi tiede kuin koko ihmiskunnan historiassa, ja meillä on kaikki maailman tieto saatavilla vaan niin kuin napin painalluksella, niin me käydään sellaista keskustelua, että onko transnainen mies. Ja nyt niin kuin, miten on mahdollista, että kun meidän pitäisi nykyaikana olla fiksumpia kuin koskaan, niin me käydään keskustelua, että onko transnainen mies. Haloo, herätys, onko ketään kotona? Et onko ihmiset vaan yksinkertaisesti niin kuin nolon tietämättömiä fysiologisista asioista, että ne ei vaan niin kuin tiedä, että mitä eroa on naisella ja miehellä? Vai onko ihmiset ihan täysin sokeita? Vai onko ihmiset niin imautunut virtuaalitodellisuuteen jatkuvan tietokoneen ja kännyköiden käytön takia, että ne ei enää niin kuin erota tietokoneen maailmaa todellisuudesta? Et onko ihmisille todellisuussimulaatiota niin kuin jossain tietokonepelissä, missä kuka tahansa voi olla mitä tahansa, milloin tahansa? Ei. Et fyysinen todellisuus on olemassa ja fyysinen todellisuus määrittelee meidän koko olemassaolon. Niin kuin meidän koko olemassaolo ja olemus perustuu fyysiselle todellisuudelle. Ja fyysistä todellisuutta ei voi määritellä toiseksi, eikä sitä voi määritellä olemattomiin. Et niin kuin kaikki tämmöiset sukupuolenvaihdoshoidot niin on pelkästään kosmeettisia. Et ne ei muuta sitä biologiaa siinä taustalla. Et nyt tämä kaikki, mitä mä nyt tässä sanoin, niin on tosi huolestuttavaa, koska tämä hämärtää sen, että mikä nainen on. Et esimerkiksi on jotain semmoisia ryhmittymiä ulkomailla, ketkä on niin kun sanonut, että niin kun naisten tai tauteihin pitäisi kuulua niin kun eturauhassyöpien seulonnat. Ja Suomessakin on esitetty, että niin kuin sukupuoli pitäisi lisätä nyt jonnekin vihapuhelakiin. Ja no, mun edellisellä videolla, niin jos et saa katsonut sitä, niin mä linkkaan sen tohon alle. Niin mun edellisellä videolla mä nyt kävin läpi tämmösiä asioita, joita niin kuin, tai aika vakavia asioita, joita nyt seuraa mulle näistä mun omista transperseilyistä. Ja asiat, joita mulle tapahtuu, on sellaisia, mitä tapahtuu naiselle. Ja transnainen ei tule koskaan kärsimään niistä asioista, koska hän on mies! Ja nyt tää kun hämärtyy, että mikä nainen on, niin se hämärtää myös niin kun naisten yhteiskunnalliseen asemaan liittyvät ongelmat. Ja naiset on ollut aina sorrettuja heidän biologian takia, ei heidän identiteetin takia. Ja naisten sorron mahdollistaa nimenomaan naisen biologia. Ja niin kun, jos sä oot nainen, niin sä et pääse sitä sun biologiaa koskaan pakoon. Se on niin kun asia, jota sä et voi riisua. Sä et voi vaihtaa sitä toiseksi. Että siis samalla tavalla kuin transnainen on mies, niin transmies on nainen. Ja totta kai nyt siis lesbona mä oon kans huolestunut homojen oikeuksista. Koska niin kun, tää kaikki hämärtää myös sen, että mikä homo on.
ja niin kuin, mitä niin kuin merkitystä ihmisen elämälle on hänen naiseudella tai hänen homoudella. Et mitä niin kuin vaikutuksia sillä on hänen elämään ja hänen yhteiskunnalliseen asemaan ja näin. Ja toinen juttu on se, että on ihan hullua, että niin kuin nykyään sitten, kun mä sanon tällaisia asioita, niin sitten mä joudun vielä niin kuin erikseen alleviivaamaan sitä, että mä en ole kenenkään identiteettiä vastaan. Ja enkä mä ole koskaan sanonut, että transhoidot pitäisi kieltää. Ei mun persettä kutita niin ihmisten identiteetit. Et ketään normaalia ihmisiä ei kiinnosta muiden ihmisten identiteetit. Et nyt se, että mikä mun persettä kutittaa, on se, että niin kuin yhteiskunnan pitäisi heittää voltti jonkun niin kuin ihmisryhmän edessä. Kaikki tämä epätieteellisyys, kaikki tämä niin kuin todellisuuden vastaisuus. Ja mä nyt havainnollistan esimerkillä sitä, että niin kuin mitä mä nyt tarkoitan tässä. Niin mä jokin aika sitten luin jutun semmoisesta miehestä, joka sanoi, että hän on koko ikänsä kokenut, että hän on koira. Ja mä nyt linkkaan sen jutun tuohon alle. Eli oli siis tämmöinen mies, siis ihan aikuinen mies, joka sanoi, että hän on niin kuin aina kokenut, että hän on koira. Ja hän pukeutuu koirapukuun ja syö ruokansa lattialta koiran kupista. Ja hänellä on nyt ilmeisesti joku kaveri, joka on hänen omistaja, joka nyt kävelyttää häntä hihnassa ulkona. Ja nyt kun hän on ulkona siinä hihnassa, niin hän haukkuu kaikille koirille. Hän sanoo, että hän on nyt niin kuin tosi onnellinen, kun hän elää näin, että niin kuin nyt hänestä tuntuu, että hän on niin kuin oma itsensä. Ja no, ihan helvetin outoa, mutta niin kuin ihan sama. Että jos kerta nyt joku ihminen haluaa elää näin, niin kuin ei sillä ole mitään vaikutusta mihinkään. Että niin kuin siitä vaan, että jos sä koet, että sä oot koira, niin siitä vaan. Mutta jos tää tyyppi sanoisi, että hän on nyt ihan oikeasti niin kuin fysiologisesti koira. Eli siis hän on nyt niin kuin koira samassa merkityksessä, missä joku niin kuin oikea koira olisi. Niin siinä kohtaa mun persettä alkaisi kutittaa. Ja mun persettä kutittaisi myös silloin, jos tämä tyyppi nyt ihan niin kuin vakavissaan koittaisi koota jotakin niin kuin yhteiskunnallista liikehdintää sen ympärille, että niin kuin yhteiskunnan pitää nyt kohdella häntä koirana eikä ihmisenä. Että hän nyt haluaa tyyliin vaihtaa paperinsa niin, että hän ei ole enää ihminen, vaan hän onkin nyt koira. Että onko tämä mies koira? Ei, hän on ihminen. Että ei hänestä tuu koiraa ikinä. Vaikka hän nyt kuinka kokisi, että hän on koira ja hänestä on kivaa elää koirana, niin ei se tee hänestä koiraa. Niin kuin oikeaa koiraa. Että niin kuin maailma on mennyt ihan sekaisin. Maailma on tullut ihan hulluksi. Et kaikesta on tullut tämmöistä niinku hämärää, että ihmiset ei enää tiedä, että mihin yksi asia loppuu ja mistä seuraava alkaa. Et kaikesta keskustelusta, varsinkin nyt tämän sukupuolihomman ympärillä, on tullut niinku tämmöistä ihmehysteriaa, että leimakirveet vaan lentelee, sanotaan ihmisiä terfeiksi ja transfobeiksi tai natseiksi, tai että niinku koitetaan leimata ihminen jollakin niinku tunnelatauksen sisältävällä ikävällä sanalla, jolloin riittää, että sä muille ihmisille sanot, että tämä tyyppi on transfoobi. Niin se niinku riittää argumentiksi niinku asioita vastaan. Ja nyt sen sijaan, että ihmiset niinku astuis esiin ja tulis niinku argumentoimaan mut suohon, että he niinku esittäis argumentteja, joilla he kumoais mun väitteet, niin he ei tee niin. Vaan he pyrkii vaan leimaamaan mut. Ja mä nyt en niin kuin viittaa nyt tällä tähän TERF-asiaan, vaan niin kuin yleisesti tällä, niin kuin, et millaista tämä transkeskustelu on siis muidenkin kohdalla kuin mun kohdalla. Ja no, mua niin kuin vituttaa tämmönen ilmapiiri, että kun joku ihmisryhmä vaan tarpeeksi möykkää, niin heidän pitäisi saada mitä vaan. Ja heitä ei saisi kritisoida. Ja tämä siis tämä trans-asia ei ole nyt niinku ainoa ilmiö, vaan on muitakin ihmisryhmiä, keiden niinku ympärillä vaan nyt niinku hissutellaan ja niinku ettei vaan kukaan nyt vaan niinku suuttuisi. Et ihmisistä on tullut ihme vellihousuja, kun niinku vanhoina hyvinä aikoina niin ihmiset olisi vaan todennut, että älä viitti puhua tollaista paskaa. Et mua kyllästyttää niin paljon, että vaikka mä joutuisin olemaan yksin koko maailmaa vastaan, niin mä en enää anna kenenkään kävellä mun ylitietyissä asioissa.
mä en enää suostu olemaan hiljaa. Tämän transkeskustelun ydin ei ole siinä, että onko transnainen biologinen mies vai ei, vaan transkeskustelun ydin on siinä, että voiko transnainen tulla yhteiskunnassa kohdatuksi naisena siitä huolimatta, että hän on biologinen mies. Ja nyt nämä juridisen sukupuolen muutokset on tarkoitettu sellaisille ihmisille, ketkä eivät enää muistuta syntymäsukupuolensa yksilöä nyt näiden transhoitojen takia. Ja Suomessahan nämä kaksi asiaa toteutuu. Sosiaalista sukupuolta voi vaihtaa. Että sä voit sosiaalisesti olla jotakin muuta sukupuolta kuin mitä sä oot biologisesti, mutta susta ei milloinkaan tule biologisesti jotakin muuta sukupuolta kuin mitä sä oot. Ja se on tosiasia. Ja nyt mun persettä kutittaa, niin tämä, että niin kun tätä tosiasiaa ei saisi sanoa. Tai että meillä on sellaisia ihmisiä, ketkä nyt on ihan vakavissaan niin tästä asiasta eri mieltä. Ja se on niin kuin oikeasti tosi huono juttu. Et raja menee aina jossakin. Ja nyt niin kuin mun rajat on ylitetty. Hyvää päivänjatkoa kaikille.